Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Ja tämän videon aiheena on viimeiset Raajärvi-valmistelut. Ja tässä videolla näytetään vähän, kun pakataan reissuun. Ja mitä kaikkea valmisteluja se meiltä oikein vaatii tuo Raajärvelle lähtö, koska me rakennetaan sinne samalla myös toi pop-up myymälän puoli. Mut lähdetään ihan aikana katsoa koneiden tilanne, eli Mönkijä check. Mun kone on nyt kaikilta osin valmis. Eli viimeisimpänä siihen tehtiin tämä ohjaustanko muutos. Ja tuli noin kelkkakäyrät tonne päätyihin, nostoa, uutta tankoa. Muuten oikeastaan ollut kiillettävistä ja huoltoa ja vastaavaa. Toki nyt tuli nämä uudet Zeffin takapenkin paikalle laitettavat pikaklipsit mulle vielä testi. Eli nämä testataan nyt Raajärvelle ja sen jälkeen ne tulee myyntiin. Osaako sitä laittaa yhdellä kädellä? Melkein osaa yhdellä kädellä laittaa, mutta enkö osaa. Osas. No, eli siellä saa pikakiiritteellä tommosen hardkase ja se kyllä pysyy siinä. Leiminkone kanssa. Leiminkone on valmis. Tänne on näköjään uusia tarroja tullut näköjään, joo. Se on vähän tommosta, joo. Eli se on niinku ready se. Sitten oikeastaan Vesan kone, tää on mulla tänään itse asiassa. Teippaus vuorossa. Vesa aloitti jo viime videolla, näkyykin vähän kun se aloitti sitä teippausta. Nyt mä rupeen teippaa tätä loppuun, niin saadaan tääkin valmiiksi. Meille tulee tänään tänne kuvaaja Mönkijävarikolle, talon ulkopuolinen kuva, joka tulee ottaa musta ja Vesasta ja Leevistä semmosia niin kuin virallisia potrettikuvia koneiden ja uusien noitten ajoasujen kanssa. Mutta tervetuloa mukaan tähän videoon, lähdetään teippaa Vesan Mönkijää nyt, let's go! Niin kun teipattaa Mönkijä, niin tässä tarvitaan kolme työvälinettä. Eli pumppupullo, missä on saippua vettä, sitten on tommonen rätti, millä saadaan vähän levitettyä ja sitten on toi kuumemman puhalia. Sitten meidän pitäisi lähteä tosta vaan ihan niinku kylmän viileästi ihan ekana. Laitetaan tohon. Tuota noin. Sitten se tarra niinku kivasti liikkuu siinä. Ja nyt pitäisiköhän mun laittaa teijät vaikka tähän. Noin. Te ootte siinä. Mä otan tästä palaan tästä arkista. Ihan pieni hetki. Anteeksi, kun kestää. No, sitten otetaan vaan tämä arkki ja mä taas siirrän teitä. Mä siirrän teitä tänne. Noin, ja sen jälkeen me laitetaan tämä pala tähän saippuaveen päälle. Näin, ja liuutellaan sitä niin pitkään, että se on sitten kohillaan. Mutta saippuaveen kanssa kun tekee, niin sitä pystyy sitten liikuttelemaan tuota palasta tuossa paikallaan. Vielä laitetaan vielä vähän lisää. Se on vähän valaa tuosta. Noin. Katsotaan se oikea paikka sille. Se olisi aika lailla siinä. Noin. Sitten mä pikkusen tästä kuivaan näitä ylimääräisiä pois. Ja sen jälkeen tää ruvetaan käymään läpi vaan tällä kuumeilla puhaltimella. Ja sieltä saadaan sitten loput noin nesteet alta pois ja se, oho, kato, se ilma pehmenee sinne taakse ja se niinku poistaa ton veden sieltä välistä ja näin se saadaan siihen oikealleen paikalleen sitten. Sitten kun nämä teipataan, niin nämä kannattaa sitten vielä seuraavana päivänä uudestaan käsitellä kuumemman puhaltimella ja katsoa, ettei jää mitään kuplia tai muita sinne väliin. Tälleen tulee hyvä. Jatketaan teippausta. Täytyy kyllä sanoa, että jos ei muutenkin ole kuuma, niin sitten kun vielä tällä kuumemman puhaltimella koko ajan tässä sorkkii, niin se ainakin niinku... Se ei ainakaan helpota tätä hommaa, mutta... Kyllähän tää etenee ihan mallikkaasti. Pala kerrallaan. Se on vähän niinku jos sä haluat tehdä elämässä semmosen elämänmuutoksen, niin palaa kerrallaan sun on se elämäkin uusittava. Niin samalla tavalla laitetaan Mönkijän tarrasarja. Siinä sä kuulit. Lemisen viisauksia. Joo, tai tällainen eiliset mienot drinkit, mitkä puskee nyt hikeenä läpi Markon otsalta, mutta yhden vinkin mä voin kertoa. Mehän ei siis olla mitään ammattiteippareita, me ollaan oikeastaan aika huonoja tässä, mutta meillä on maalaisjärkeä. Niin se, minkä on oppinut, kun tässä nyt on muutama Mönkijän teipannut, niin jos se kun tänne jääpi tämmöisiä ilmakuplia, niin kaikkea ei kannata yrittää pelastaa silloin samalla hetkellä, vaan ottaa huomiseen. Ja sitten huomenna, kun se on tiivistynyt se liima sinne kuumentamisen jälkeen,
pienellä neulalla esimerkiksi tökkäsee tuon ilmakuplan tuosta ja sitten painelee sen sinne alas. Eli seuraavana päivänä kannattaa käydä vielä läpi toi mönkijän teippaus. Mehän voidaan mennä tänne katsomaan tää Leevin teippausta, miten tää on. Täällä ei ole enää yhtään. Tääkin silloin laittaessa pieniä ilmakuplia sinne jäi, mutta ne on käyty läpi seuraavana päivänä. Mutta ei ole enää montaa palloa jäljellä, katsokaa tätä. Ja sain juuri korvanappiini tiedon, että Arttu eli Mönkijä Media eli Arttu ATV meinaa tulla ostamaan täältä ton toisiksi viimeisimmän vauhtivarikon Tarra-sarjan, sen keltamusta, mikä on Jouppilallakin. Ja mä sanoin, että mä myyn sen sille ajalle, että se tulee mun kanssa teippaa koneita tänne täksi päivään. Nyt on siis lauantai, huomenna lähdetään Vesan kanssa kurvailemaan jo Raajärveä kohti. Ja kaikki teltat ja kaikki pitää tuolta vielä purkaa, eli hommaa on. Joo, siitä se vaan pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa vaan, voi herra Jumala, täällä on kuuma ihmisillä. Voi olla kuuma, niin voi olla. On kuuma. Mut hommat on tehtävä. Miehen on tehtävä, mitä miehen on tehtävä. Se on semmonen asia, että me tehdään. Ja vaikka kärsittää ja tehdään ne hommat. Sit pitäis vielä tänne, ja no itse huomenakin on vielä onnistuko päivä aikaa, niin käydä läpi kaikki noin kuvausvehkeet ja tietokonevehkeet ja kiintolevyt, akuut, muistikortit, kaikki tällainen. Et kyllä tässä vielä pojat pari pikkujuttua, kato. Joo. Niinhän siinä kävi, että kone saatiin teipattua ja siitä nyt vielä muutamia pikkutarroja puuttuu, mitkä ei tuohon sarjaan kuulu, mutta siitä tuli ihan räyhäkän näköinen. Katsotaan, mä luulen, että se Vesa keksii tähän vähän noita yhteistyökumppania, sponsoritarroja. Niin se on sitten siitä selvä, mutta siltä näyttää nyt tällä hetkellä sun maailman ainoa runkolyhennetty CF, mutta 850. Eli se on vähän niin kuin ready to go. Samoin on tässä Leevin kone on täysin valmis. Ei ole kun lähteä ajamaan. Ja niinpä se on minunkin kone. Kaikki on valmiita. Huomenna pakataan autoon. Huomenna lähdetään kohti Raajärveä. Ja tää video ei lopu tähän vielä, vaikka niin luulit. Arttu tulee kohta tänne nimittäin teippaamaan konettaan. Niin jatketaan tää video kohta Artun kanssa. Eli let's go. No niin, nyt ollaan pari tuntia päästy eteenpäin siitä meikäläisen koneen teippausurakasta, niin me napattiin tuossa äsken ohi menneen promokuvia. Tuolla näkyy tommonen kuvaaja. Hei kuvaaja! Antero! Tuo Antero kuvasi meidän promokuvat. Niin tässä on meidän koneet ja kaikki hienosti, ja nyt se Arttukin tuli tänne viime, mitä mä aikaisemmin lupailin, että me saataisiin tänne mieskarkki tänään vielä. Ja täällähän se mieskarkki on, ja on muuten semmoinen sokerikuorote kaverilla taas päällä, että hohoja. Että kuka pidättelee niitä YH-äitejä poissa tästä myymälästä? Millä voimilla? Tässä on muuten... Sä niinku uskot sä, kuinka paljon sä helpotat tätä. YouTuben pikkukuva on tässä. Se on ihan julkisen sanan neuvosta puhuttu. Mutta sä et ole ala-asti kuitenkin. Vielä. Hei, miten on lähtenyt tuo teippaminen liikkeelle? Siis ensin otettiin tämmönen pieni hiki. Se on tosi hämärä, kun sä oot ilman paitaa siinä. Petäis nännis tällä vaikka tai jollain. No. Siis ensin otettiin pieni hiki ja tää lähtee sit menee tää homma. Niin sä vissiin tulit kuitenkin sillä meiningillä vähän, että niin kun tää on semmonen tunnin homma. Niin sä sanoit, että vartti. Että en mä niin. Tiedä, onks mua taas kustunut. Ja sä ite veikkasit, että 6 tuntia. Ei mä se varmaan kaukana ole. Mä sanoin, että 6 tuntia, mutta mä näkisin, että se 6 tuntia voi olla aika lähellä totuutta. Se voi olla, ollen kanssa. Mut hei, tulkaa tänne teippaile mönkijöitä. ei tarvi tulla. Ei. 3 tuntia myöhemmin. Ei oo mennyt ihan 3. Paljon on mennyt? 1,5 ainakin. Varmaan lähelle 2. Puolisen toista tässä on taukoja kanssa mennyt kova harvoin. Ei monta palaa jäljellä. Ei, mutta siis mä ihmettelen, että siis nää tarrat ei ole vähentynyt yhtään, mutta tuntut kattoo, on täällä niinku valmistakin. Joo, tää on ihan uskomattoman hyvän näköinen kuvio. Tää niinku siinä Jouppilankin koneessa. Niin... Tää on tosi makeen näköinen, ja sit on. Vielä kun on noin keltaiset muutenkin tossa. Tätä ei enää tuu lisää tätä sarjaa, mä kuvaan sun mahaa ja osoittelen sitä vahvissa. Mutta tätä sarjaa ei tuu enää lisää. Meillä on yksi kappale sitä punavalkoista, mitä on kannaston koneessa, ja se on viimeinen kappale, mitä on tätä teippisarjaa ja varmaan mitään teippisarjoja seuraaviin moneen vuoteen tarjolla, koska tää ei oo bisnestä. Ei, ja tää asentaminen ei ainakaan. tää on hyvä, mukavaa puuhastelua. No hyvähän sun on siinä, kun sä heilut kameran kanssa ja kattelet. Hei, meikäläinen on kuule yhden koneen jo aamulla teippailut tonne, kuule. Mut hei,
Tämä video päättyy tähän. Mukava touhukas päivä meillä täällä teippauksia, promokuvauksia, Raajärvi-valmisteluita. Ja seuraavan kerran, kun näette meidät telkkarissanne, niin me olemme Artun kanssa Raajärvellä. Kiva, että katsoitte videon. Tilaa kanavat. Moro.